Parhaat nettikasinot ja bonukset löydät osoitteesta casinoprofessor.com. Morjesta kaikille proffan katsojille. Tänään tarkistelussa toinen ei-tiliä vaativa nettikasino, eli No Account Casino-niminen mesta olisi tarkistelun kohteena. Maltalainen lisenssi löytyy ja maksutapoina toimii Trustly. Ja pelitoimittajia on aika paljon, kuten tästä listasta näkee. Siellä on aika hyvä määrä pelejä. Yli 1500. Siinä on ihan hyvä. Mutta mennään katsomaan, kuinka Tinke käy siellä. Näin on 50 euroa talletettu kohtalaisen nopealla tahdilla tänne. Menikö siinä nyt sitten 1,5 minuuttia, 2 minuuttia? Tämä niin kuin vaatii tämä kasino ton sähköpostin vahvistamisen, mutta siinä pystyy klikkaamaan, että ei mainospostia tähän sähköpostiosoitteeseen, eli sieltä ei pitäisi nyt sitten tulla mulle minkäännäköistä krääsää sähköpostiin. Pelivalikoima, kuten jo tuossa aikaisemmin sanoin, on ihan hyvä. Täältä löytyy ihan jees pelejä. 50 raaka depo-bonuksiahan näille tällaisille no-account-kasinoille kauhean useasti ei ole saatavilla. Mistähän sitä nyt sitten lähtisi tänään 50-stänsä tuhlaamaan? Sitähän voisi koittaa ensimmäisenä pelinä vaikka pingviinisityä ihan vaan muutamalla eurolla. Testataan vaan, että mitenkä nämä systeemit täällä toimii. Voittoja en kyllä luultavammin ole tänään saavassa. Mulla on niin kuoppausfiilis ollut tässä nettikasinoiden kanssa, että en usko, että kauheasti tulee. Euro 25 käteispanossa, kolikon arvo 005. Siitä lähtee spinnit. Toivotaan, että pingviinit tulisi sieltä mahdollisimman nopeasti. Pelissähän voittaa molempiin suuntiin, niin kuin tuolla näyttää. Tänne tulee ensimmäinen voitto, 2,50. Ei mitään. 5 euroa mennyt. Kassasta siis. Omat takaisin. Jälleen 45 eurossa. Mennään nyt vaikka tuohon 40, niin on sitten varaa vähän pelailla muitakin pelejä. Pingviinit nyt ei. No, tuolla spinnimäärällä. Ei nyt tarjonnut sen isommin. Sitten joku. Joku hyvä. Joku hyvä peli täältä nyt. Mitä? Semmonen, mitä mä pelailen harvoin. Tota pingviiniäkään en kauhean usein ole pelannut. Lakes 5 on tullut pelattua joskus aikanaan, mutta siitä on todella kauan aikaa, niin koitetaan tätä. Ja panos on eurossa, tuolta näkee sen. Saldo tekstin päällähän meikäläisen pärstävärkki nyt tässä on, mutta siinä näkyy 40 meillä on saldo. No mennään nyt tänne vaikka 10 autospinniä tuosta. Olisiko sieltä bonus? No ei nyt se, että. Ai niin, tässähän on tää uudelleen pyöräytys. Oho! No 16,80, sehän pitää. Saldo on ihan kiva. Kiva pikku pomppaus saldossa ylöspäin. Tästä nyt ei kannata ihan heti lähteä pois. Joo, tää on ihan hyvällä tuulella tää peli. Pitää balanssin yli 50. Uudet 10. 80 senttiä, 20 senttiä jäi vajaaksi tosta kierroksen hinnasta. No sieltä tulee 4,5 euroa. Saldo on taas yli 50. 60 senttiä vaan noista lääkelaukuista. Onko se suomalaisen hiihtourheilun lääkelaukku Lahden kisoista takavuosilta? No joo. 53,50. Antaa nyt mennä vielä 10 spinniä. Kannattaa. 6 euroa tuli siitä. Olisi hyvä, jos se saldo pysyisi siinä 50, niin kyllä se näyttää näillä pysyvä. 50 paremmalla puolella, kun spinnit loppuu, niin
voi mennä pelaamaan jotain muuta peliä. Bonari, tästä olisi kyllä ihan hauska. Nyt on ne Lex5-logot kyllä hukkunut ihan totaalisesti. Tuohon kun olisi vielä yksi tullut, niin sitten olisi tullut jopa hyvä voittokin. 53-70 noiden kierrosten jälkeen. Rogue Treasure en ole pelannut. Käsittääkseni en ole pelannut tätä koskaan. Tämä on heti tällä alkuun pakko sanoa, että on kämäsen näköinen peli. Rogue Treasure. Rosvon Aarre. Wildit keskelle. On siitä heti siis semmonen. Kokonaispanos näkyy tuolla, 75 senttiä. Euro, 0,04 on kolikon arvo silloin. 10 pyöräytystä sinne alkuun. Testataan, millainen systeemi tässä pelissä on. Tuolla näyttäisi olevan jonkin sortin lukko, että 3 lukkoa kun saadaan ruutuun, niin niillä pitäisi varmaan sitten aueta bonuspeli. Toki sen olisi voinut äsken katsoa, kun tuossa oli ruutu siitä. Euro 60 tulee noilla rikkaan näköisellä aatelisheebolla. Yhdellä lukolla ei päästä mihinkään. Oho. Olisi ollut lähellä pitkä rivi yseä. Onneksi ei tullut. No ja siitä bonus sitten. Ei. Meni suti 2 kertaa yli. No. Vielä automaattipelejä. Lataan tuohon 40 taas sitten. Tää nyt ei mikään kauhean hyvän näköinen peli oo. 80 senttiä. Jaha! Sinnehän aukesi sitten iso wildi. Jaa! Uudelleen pyöräytys. Eikä mitään sillä tietenkin. Potentiaalia taitaa sitten olla, jos vaan noit wildit osuu hyvin. Siinäkin oli chanssi. Niitä oli 2 niitä wildeja. Toinen oli tuolla. Olisi ollut vierekkäisillä riileillä, niin olisi saattanut tulla 2 wild reeliä. Ei sieltä nyt oikein tule kyllä rahaa tästä pelistä. Joo. No, ehkä näitä pitää pyörittää vähän useampi kierros kyllä. Se on täysin totta. Ei ne muuten maksa. Dungeon Questi. Sekin on sellainen peli, mitä ei ole pelattu aikaisemmin. No Limit City. No, heti tulee tällainen RPG-fiilis tästä. Siellä on kaikki mahdolliset. Siellä on soturi, velho. Toi on ilmeisesti jonkin sortti ranger. Ja barbaariko siellä on taustalla kirveensä kerran. Jaha, tääpäs vasta kälysen näköinen sitten onkin. Eurolla mennään. Tässä kierrosten määrä 10. Tuosta lähtee. Ei sitten mitään kärryä, että jaha, tää maksaa molempiin suuntiin. No, ei oo sitten mitään muuta kärryä tästä pelistä, mutta kun se nyt, että tää maksaa molempiin suuntiin. Tuo taitaa olla sitten skatterisymboli, tuo musta. Mikäli ja onka. Onko tässä sitten jonkin sortin wildi? En tiedä. Ja sinne skatteri viimetteen, niin päästään bonareen. Ei. 40 senttiä tuli. Otetaan nyt 5 kierrosta vielä. Se kerran jo tiisas bonusta, niin jos se vaikka olisi paremmalla tuulella loppuun. No ainakin tuli noita sinisiä pitkeriä. Melkein saatiin 5 kierroksen hinta sitten takaisin. No joo, eipä tää nyt... Ei. Ei se nyt oikein puhuttele tuokaan peli. Koitetaan loppu aika Gemroxia. Tähän on nyt sitten tuhlataan kaikki eurot mitä on. Kun saataisiin sen napsun ennätysvoitto rikottua. Ei se nyt tällä tavalla euron panoksella. Tai jos tästä nyt tulisi sellainen hyvä voitto euron panoksella ensin ja päästä sitten nostamaan sitä panosta. Ei tullut ainakaan ekalla spinnillä mitään. Tarvitsisi sitten
kahta vaihtoehtoa, no ohihan nekin menee. Jämpti tasarahat tuolla kassassa, se on hyvä asia. Mä olen tuonut sinne si. Come on. Ei. Se napsun ennätysvoitto on kyllä tästä pelistä niin makeen näköinen juttu, että harvoin niihin pääsee. Toi 4x43 olisi kyllä niin makeen näköinen juttu saada ruudulle. Kyllä nyt tuntuu rahat vaan menevä. Annapa nyt se violetti tuohon. Siihen vaan. Ja vihreä sinne. Kama. No ei, meni väärinpäin nuo. Olisi tullut kahdella eri symbolilla voitto, jos ne olisi osunut. Nyt vähän heikolta näyttää kassan suhteen. Tähän nyt varianssilta on vähän korkeampi sitten. Joko nyt mentä sitten. Sellainen heti tonne alku. Come on. Ei. No, anna nyt se. Noni, jes, 2x2 sentä. Se on varmaan... Eikä... No, oli se harmaa, mutta tulee kahdella eri symbolilla voitto. Se nyt ei auta tässä vaiheessa mitään, kun 3x3 on matkaa, mutta... Hyvät chanssit on saada. Se violetti tuohon kakkosriilille. No, kyllä vaan. Nostaa balanssia hienosti. Siihen nähden, että millainen balanssi meillä on, ja se meneepä tuohon. No, se big win kuitenkin. Kolikon arvo vaan toki 0,02, mutta se kun on 4000 kolikkoa, niin se on aika hyvä 81 euron nousu, ja satasessa ollaan. Mietin, että ottaisiko alas taas 50 tänne laitettiin, niin tossa nyt olisi jo 50 voittoa. Nääh. Koitetaan vähän aikaa isommalla panoksella. Nyt meni äänet sekaisin tästä. Annapa nyt tuota tähteä tähän molempiin. No, mielenkiintoiset äänet tässä päällä. Peli sekos totaalisesti, tuli niin hyvä voitto. Ja alkoi muuten syömäänkin sitten siihen malliin, että voisi ottaa hatkat kohta tästä. Se X tonne. Kelpaa tuokin tuohon. Come on! Ei. Sininen tonne alkuun. Olisi ees. No eihän se nyt sinne voi osua. Nää äänet on kyllä nyt jotain melko mielenkiintoista. Vielä vähän isommalla panoksella. 70 lähdetään pois. Oho! Ja hyvä euro 50. Come on, nyt se sinne. Osu! Ei. Ei se nyt ole oikein. Ja nuo äänet alkoi häiritteen aika pahasti. 70 €. 70 € se on mun melkein otettava sitten 100 spinniä kargaa ja toivottaa, että karka tulisi pihalle 60 sentin panoksella. Itse asiassa se 70 ja 80 sentin panoksellahan se on 80 €, mutta mä luulen, että tää antaa sen verran voittoa, että toi riittää just tähän. Siitä lähti karkan metsästys jälleen kerran. Tää on vaan se yleensä aina kuoppaa mun rahat ja taitaa käydä niin tänäänkin. No pikkuvoittoja tulee ja hyvin se hakkaa näitä pikkusymboleita pois. Menisikö tuohon ensimmäiseen reaktioon asti? No meneehän se sinne. Ja viilto olisi tulossa siis seuraavana. Mikäli muutos nyt sitten tuo meille jotain. No tuo se sieltä vähän vielä. Siniset meni väärin tossa. Ei osunut. Nyt sitten vaan toivotaan sellaista sopivan isoa osumaa. 2 wildia. Huono paikka, kun ei tullut kuin yhdellä värillä jatko-osuma. Sitten jälleen toivotaan parempaa epävakautta tähän väliin. No nyt on hyvä. Nyt on hyvä. Tällä tulee aika paljon.
vihreä, taas tuhoaminen. No nyt siellä on Wildia auttamassa. Konnektaako niiden avulla mikään? Vihreät konnektaa, siniset konnektaa, keltaiset konnektaa ja oranssi konnektaa tosta. Viiltokin on aika lähellä tulla. Muutos. Ole nyt kerrankin hyvä. No se oli hyvä. Saadaan viilto sieltä vielä. Nyt Wildina, niin... No kyllähän se Wildina tulee. Saadaan toinen viilto perään. Tegla osaa sanoa. Jahan se tuli vähän eri paikka. Ja Wildina uudestaan. Herras siunaa, karkahan sieltä pötkähti jälleen pihalle, kuulkaas katsoja. Hyvä määrä Wildeja tulee. Älä nyt pidä kaikkia. En mä tiedä missä. Minä en osaa nyt päättää. Sinisiä tuli hyvä määrä, mutta se vei noin pinkit pois siitä altansa. Nyt sitten annat sieltä yläkerrasta pinkkejä avuksi paljon. Ja taas meni pinkkien päälle. Tää nyt nostaa sen saldon sinne sataseen. Joten mä taidan nyt tehdä sitten noston. Ulosnosto. 50 sisään ja 113 euroa pyöräytetään johonkin. Satanen otetaan ulos, pyöräytetään johonkin vielä 13 egeen, mutta mikä se peli on. Hyvin se karka sieltä nyt sitten kuitenkin tuli. Kyllä se kannattaa aina silloin tällä just toi 100 spinniä pienellä panoksella vetää karkaa, niin hyvin tulee. Se on aika usein meikäläisellä kuitenkin pötkähtänyt leikkikentälle. Prosperity palase. Siitä 13 euron. Toki jos se antaa lisää voittoa, niin kaikki on sitten vaan niin kuin nostettavissa kotiin päin enemmän. Euron paukulla. Koitetaan 20 spinniä 50 sentin panokselle. Heti saadaan panos tuplana takaisin. Taas panos aika mukavasti viisinkertaisesti takaisin sieltä. Tämä nyt nostaa saldoa, tämäkin. Ei se aina tarvi pelata näitä isolla panoksella. Saldo nyt on noussut kuitenkin ja... Nyt se meni sen lähtösumman alle. No niin, taas. Taas ollaan lähtösummassa. Mä painan ton automaattispinnit pois päältä. 1380. Koitetaan tätä nyt eurolla. Ei nyt ihan 20 kierrosta. Virtellään sitä ihan manuaalisesti. Eurolla siihen satkuu. Prosperity palase. Ihan... Oho! Siinä on hirvittävä määrä Wildia. Ja vaan nyt ei... Olisi voinut olla tuo yhden ylempänä, niin se olisi antanut aika hyvän pommin. No 7.50 kuitenkin. Taas on saldo siellä. Kyllä mä tänne laitan nyt 20 spinniä. Ei se nyt sukkana niitä varmaan ihan kaikkea vedessä. Varmaan jättää sen satasen sinne saldoon. Noin. Vielä 1 euron voitto, niin on satkun saldo. Kun spinnit loppuu. Eikö se nyt... No antohan se sen yhden. No se oli vähän isompi. 3 euroa. Nyt noita jadelohikäärmiä ruutu täyteen. Mä pitkä riili. Tosta keskeltä se rivi ja... Keskeltä rivi lohikäärmettä. Ai. No ei tästä nyt ihan vielä päästä näittenkään spinnien jälkeen. Lähteeköhän tähän muutaman manuaalikierros. Joutuu vielä laittamaan... No vittu viekeen, kun tuo olisi ollut yhden ylempänä. No, 2,5 ekeä kuitenkin. Ja taas on lohikäärmeen symbolia. Ja bonusko tulisi vielä. No eihän se nyt voisi sieltä tulla. Kauheita määriä. Toikin taas yhden ylempänä, niin sieltä olisi tullut isompi voitto.
tiisaa sitä bonusta kyllä. Antaisiko se 50 sentillä? Nyt voi laittaa sen 20 spinniä, niin sitten on se satku, josta vetää ihan kaikki sukkana sisään. Ainakin se Buddha-symboli sinne tuleva. Onko tuo Buddha olevina? Vähän siltä näyttäisi. Vielä joku isompi hitti tähän videon loppuun. Kyllä sitä bonus-symbolia siellä hakkaa. Ja Wildi oli alussa, mutta voitot jäi siihen. No, eurolla 4 spinniä ja sitten, no eikä vieläkään ei päästä lähteä. Kyllä joutuu. Joutuu vieläkin muutaman euron sitten tänne laittaa. Koko ajan tulee pikkuvoittoa. Taas olisi yhtä alemmas, niin sieltä olisi tullut se 2,5 euroa. Vai olisiko toi ollut jo vähän isompikin? Viidenkymmenen sentin välipeli. Ja bonus sieltä tietenkin. No ei. Ei se vaan tiisaa sitä bonusta. Näin. 2 sekee sitä. Ei päästä vieläkään lähteä. Ja noin, lisää. 2 euroa taas. Ja 15 euroa. No ei se, satanen oli se summa, mistä mä kotiutusta on suunnitellut. No hyvä, antaa vähän vielä valtaa tota koittaa bonusta. 1 alemmas tuone olisi tullut enemmän. Annapa nyt eurolla se. Sen verran ton monta kertaa diisiä heittänyt ja kyllä! Tähän on hyvä sitten tämän bonuksen jälkeen tehdä se kotiutus ja toivoo nyt sitten vaan, että tämä antaisi meille bonuspelissä rahaa. Joku 100x, niin kelpaisi. Ai niin kuin tässä on nämä nyt on wildeja, nämä wildien määrä on aika hyvä. Kuinka suureksi kotiutusmäärä nyt sitten kaiken kaikkiaan nousee? Päälle 120 tulossa. Ai. Tää kun olisi ollut vähän ylempänä vielä. No niin, ja siitä tulee Big Winni vielä. Tää on ihan jees. Jätkää koko rivi ja sit tuli tätä kolikko, mikäli ja tuo onka koru, niin koko rivi. Se on ihan hyvä kotiutussumma tulossa. Vielä on 3 spinniä jäljellä. Bonuksesta 45 euroa tulossa voitto. Se tuli 2 kertaa tuo. No niin, tietenkin juu. Vielä viimeinen spinni siihen. Ja vielä tulee jotain. 46,50 on bonuksen voitto. Voiton maksu 161,80. Ei me vielä lähdetä. 150 otetaan pihalle, mutta pelataan nyt vielä johonkin. Onko Fire Jokeri voisi koittaa vain 50 sentin panoksella. Pienillä panoksilla maltillista pelaamista. Koska rikkaitahan tässä ei olla, niin se on hyvä pelata silloin pienellä panoksella. 40 senttiä siitä. Toki sitten tässä kun tulee ruutu täyteen jokeria ja 50 senttiä on vaan panos, niin ottaahan se kupoliin sit, kun se 10x sinne tulee, mutta no, se on. No kuitenkin voitto. No, 40 senttiä vaan.
pistetään pikapyöräytyksenä pari kertaa. Herätellään sitä hieman. Häviä. Vielä vaan 50 sentin panoksella loppuun asti. 53,50, 3 euroa ja sen jälkeen tehdään kotiutus. Tulispa sieltä vielä kerroin pyörä? No ei tuu, mutta tulee euron voitto. Pitkittää tätä kotiin lähtöä kasinolta koko ajan. Ja 50 senttiä sitten kierroksen hinta takaisin sopivasti. Ai, 40 senttiä nyt kuitenkin. Kymmenellä sentillä 4 spinniä. Nyt varmaan tulee sit ruudut täyteen jotain isosti maksavaa. Ei tule mitään näillä. Viimeinen spinni. Ja sitten kotiutusvaiheeseen. Hyvä kassusessio. 50 sisään ja 100 voittoon, niin tähän pitää olla ihan tyytyväinen. Parhaat nettikasinot ja bonukset löydät osoitteesta casinoprofessor.com.